Mä oon aina ollut haaveilija ja halunnut kokea ja nähdä ja tehdä asioita ja saada itselleni elämyksiä. Ja niitä enimmäkseen on haettu luonnosta kyllä, että on sitten talvella tuolla takamaastossa skinnaaminen tunturin lailla ja sieltä omia reittejä lasku alas taikka sitten maastopyöräily, puhumattakaan patikoinnista. Ja luonto on tietenkin opettanut myös nöyryyttä ja täällä näiden olosuhteiden kanssa pitää vaan tulla toimeen ja pärjätä, että ne ei aina päästä helpolla, mutta sitten taas toisaalta se palkinto on kyllä sitten, kun tämmöisen hyvän ulkoilupäivän päätteeksi pääsee nauttimaan mahtavista löylyistä ja muistelemaan siellä lauteella, että minkälaista oli siellä takamaastossa tunturissa hikoilla mäkeä ylös taikka maastopyörällä kammeta itteensä vaaran laille. Olla kaukana ulapalla ja työreissulla toisella puolella maapalloa, niin kaipaa ehkä eniten suomalaiseen saunaan.